kyseessä Art of Hosting ytimessä tämmöinen fourfold practice, Tanja taisi mainita, että 4 lehden harjoitus, practice, harjoittelu, treenaus. Ja ensimmäinen ajatus on, että ole läsnä, ole oma itsesi ja pidä huolta itsestäsi. Tämähän on varmaan niin kuin elämän kokonaiskentässä kuitenkin tärkein. Niin kuin lentokoneessa ohjeistetaan ongelman sattuessa, niin laita happinaamari ensin omille kasvoille ja auta sen jälkeen vasta kaveria. Tai niin kuin vanha uskonnollinen viisaus, kuinka voit auttaa kaveriasi, jos omassa silmässäsi on hirsi. Ota se ensin se roska sieltä omasta silmästä pois, ennen kuin lähdet kaveria neuvomaan. Pidä huolta itsestäsi. Ole läsnä ja ole oma itsesi. Mä oon kokenut sen, että siis se kannustus tai kehotus, että ole oma itsesi, on kuitenkin ehkä se paras kannustus, mitä voi saada, koska on hyvin vaikea olla mitään muuta. Toki jos ja kun on hyvin vaikea olla myös oma itsensä. Ehkä. Ja mä myös harjoittelin tätä graafista fasilitointia, visualisoin tätä, eli ykköseen pistin sydämen, että kaikki lähtee tästä omasta sydämestä, elämän lähteestä. Kakkoskohta, englanniksi participate in conversations, eli osallistu keskusteluihin. Ja ajatus on siinä, että ennen kuin me voidaan lähteä mitään niin kuin johtamaan tai vetämään, niin meidän itse pitää ensin olla myös mukana, lähteä heittäytyä mukaan, osallistua keskusteluihin, että tiedämme, voimme myös ymmärtää, että mistä hyvät keskustelut syntyy, niin lähdetään ensin osallistumaan niihin itse. Ja tässä muutama perusajatus dialogista, toiset puhuu. Itse tykkään koko ajan entistä enemmän tästä keskustelusanasta, että meillä on keskus, jota yhdessä keskellä on jotain, jota yhdessä rakennamme. Ja siihen kolme ajatusta. Yksi, kuuntele ymmärtääksesi. Kuuntele niin, että ymmärrät, mitä kaveri haluaa sanoa, mikä on se kaverin ajatus siellä taustalla. Ja ei siis niin, että joskus joku on sanonut, että nykyään ihmiset eivät kuuntele, vaan ennemminkin lataavat omaa kommenttiaan. Eli jätetään se lataus ja annetaan tilaa sille kaverin ajatukselle myös niin kuin tulla omaan aivoihin ja omiin ajatuksiin. Toinen kohta, kysy avoimesti. Eli rohkeasti kysyä, mikä askarruttaa. Ja tämä vaatii myös rohkeutta, koska jos kysyt avoimesti, miten, miksi, miten voisimme tai mistä johtuu, niin silloin osoitat myös sen oman tietämättömyytesi, että kaikkea ihan vielä tiedäkään. Eli kysy avoimesti vaatii rohkeutta. Ja kolmas kohta, että kuinka saamme dialogin käyttöön, että puhumme oikeasti sitä, mitä ajattelemme ja tunnemme, eli puhu sydämestä. Näillä kolmella kuuntele ymmärtääksesi, kysy avoimesti ja puhu sydämestä. Ja uskon, että on hyvä lähteä osallistumaan keskusteluun. Ja kolmas kohta, tässä kuvaa. Eli piirsin tänne kaksi hahmoa ja he keskustelevat siinä. Siinä on kysymysmerkkejä ja huutomerkkejä. Onko todella näin? Ja taas kysymysmerkki. Kolmas, nyt tultiin tähän käännösvaikeuteen, että hostaa, isännöi, host others, eli luo ilmapiiri toisille, luo se tilaa, lupaa ja aika sille keskustelulle nousta esiin ja tapahtua, syntyä. Ja mun mielestä silloin ekana päivänä oli loistava oivallus se, että mikä on puheenjohtajan ja tämän isännän tai emännän ero, että harva kotona toimii. Mun mielestä se koti ja keskustelu kotona, kun sä kutsut vieraita kotiin, niin on lähempänä sitä, mitä me haetaan, kuin mitä perinteisessä kokouksessa tapahtuu. Että haluttaisiin tuoda enemmän sitä niin kuin sydämellistä tervetuloa toivotuksia. Siis tavallaan, että kuinka voisimme myös
kaikissa keskusteluissa toimia niin sydämellisesti kuin kotona toimimme. Ja tähän varmaan ykkönen on se empatiakyky, että pystyy menemään kaverin saappaisiin ja ymmärtää, että mistä tilanteesta hän tulee ja luoda sitä kautta sopiva ympäristö. Ja tähän liittyy myös tämä, että mietitään ja kysytään, esitetään hyviä kysymyksiä. Se kysymisen taito on yksi mitä voidaan treenata ja reflektoida. Ja sitten toinen on tämä, puhuttiin lounaalla tästä, että mikä on tämä oikein tämä harvesting juttu. Ja mä koen, että nimenomaan hostaus koostuu siitä, että on se hosting ja sitten on se harvesting. Eli hosting on se, että luodaan se ilmapiiri sille keskustelulle, esitetään kysymyksiä, avataan keskustelua, kuunnellaan. Ja sitten se harvesting tarkoittaa sitä, että ei jää pelkäksi keskusteluksi, vaan siitä syntyy jotain, jää jotain niin kuin omaan päähän ja ehkä kavereiden päähän. Ehkä myös kirjoitetaan joku juttu siitä muistiin yhdessä tai piirretään. Ja mun mielestä tässä hostauksessa oli loistavaa tämä etkot, juhlat, jatkot konsepti, joka World Cafessa rovaniemeläisten suunnasta tuli ajatus. Ja siinä se etkot on se kutsuminen, kutsut kaverit paikalle. Tästä varmaan kohta tulee lisää tuossa prosessin mallinnuksessa ja sen synnyttämisessä, prosessin johtamisessa. Mutta ensin on se ennakko, etkot, kutsutaan, fiilistellään mitä tulevan pitää. Sitten se juhlat on se itse toiminta, nautitaan siitä, että ollaan läsnä hetkessä. Ja sitten jatkot on se dokumentointi, kiteytys, harvestin puoli. Et mitä tästä jäi käteen. Sitten neljäs kohta, kun on hostattu keskustelua, niin voidaan mennä tähän yhteistuotantoalueelle. Co-create way forward together. Eli miten me luodaan yhdessä haluttu tulevaisuus. Et ei pelkästään keskustella jotain niin kuin mukavaa meditoida ja fiilistellä ja käydä hyviä keskusteluja, mutta kyllä tässä jotain pitää aina tehdäkin välillä. Niin sitten se on se viimeinen step, ja mä näen nämä niin kuin portaina. Et ensin ole läsnä, osallistu, sitten hostaa, ota muut mukaan ottava johtaminen. Ja viimeisenä yhteistuotanto, yhteiskehittely. Opi yhdessä, koe yhdessä, tee yhdessä, luo tulevaisuus yhdessä. Ja näihin mä kuvaan. Tänne tuli tämmöinen dialogi, ja sitten se hosti on se, joka välillä käy keittämässä kahvia ja tuo lisää pullaa. Et se on niinku mukana, mutta sitten myös palvelee sitä porukkaa siinä samalla. Ja sitten tämä yhteistuotanto, niin piirsin tämmöisen nuotion, jossa kaveri heittää halkoa tulee ja toiset siellä on ja lämmittelee ja fiilistelee. Luo yhdessä. Että sanonta, olisiko Antikaisen liikaa ST1 se vetää tai sanon vastaan, että Suomessa vähän liikaa. Meillä on mennyt se homma siihen, että 90 istuu siinä tulilla ja yksi vähän metsästelee. Että meillä pitäisi olla toisinpäin, että 9 on siellä metsässä tekemässä sitä ravintoa, hakemassa ravintoa ja yksi pitäisi tulta yllä. Niin tässä on se myös, että voi olla sanotaan, että 7 on siellä metsässä yhdessä metsästämässä. Okei, tässä varmaan tämä.